vielä, jos me tullaan sitten huomioon. Joo. Painetta olkapäälle. Mutta kyllä... Paakkalalla tänään vaikkaisessa. Tarkasti. Tarkasti. Mutta se polvit jukkana siinä. Joo. Astu naama yli ja mennä. Joo. Joo. Tota noin. Niin on te mehti mieli kyllä. Pisteet tuli. Kato se käsi. Kato käsi, triangeli. Kato. Hieno lopetus. Vei vaan. Nyt runtaat sen sinne. Kyllä saat. Rauhas haet, kun ei näytä vastustavaa. Syötä syvemmälle vielä, kun kerran antaa ottaa. Hyvä Saku.